Eiku morjesta vuo. Tästä olisi toinen puoli irti, olisi pyörä irti ja allalta irti tuo tappi, mutta tähän niin kun se on varmasti ajan mittaan tähän tarttuna, vaikka nyt ei olekaan tuosta se pitää se pois nousemaan tämä isku, vaan tuossa tuo koiran luu tämä pitää saada irti tämä. Tämä pyörii, mutta kun tätä ei passaa särkeä, tuossa ei joku 6-kulmalle paikka. Herkästi ja se uutta pystyy pitelemään, mutta joutuu varmasti lämmittämään tätä. Tuossa pitäisi pitellä ja avolenkillä tuosta aakasta. Muutenhan se joku sitten tuolta ylhäältä kiinni, että jarrulleet kun otin jo poikkeen. Tuosta pesästä kun se vaan ruppee pyörimään, pitää vielä suihkuttua ja lähteä kahvi juomaan, antaa olla siltä. Ja sitten vaan pitäisi saada alaspäin painettua tuosta samalla. Ja se niin paljon, että se tuosta nousee pois sitten tuossa saattaa olla kiinni. En tiedä. Ei nämä hirveän rahaa ottavat, mutta nämä kun niin kuin minä olen sanonut loppuilevat nämä ihan yksinkertaisia hommia. Hirveän rahan nylkevät vaan immeisiltä, kun ei vaan moni ruppea laittaa. Tää lähtee kahvi juomaan. Morjesta.